Onko se noin vaikea? No... Onko se noin vaikea? Tuskin. And here we go! Do you want we speak Finnish again? Joo. No. Okei. Okay. Oletteko muuten huomannut, että noilla ukoilla niillä ei ole käsiä? Yes! Miten ne voi olla ajaa jollain? Niillä ei ole käsiä. Niin. Niillä on vain pää. Niillä on vain pää ja vartalo. Onko niillä edes jalkoja? Ei, tuskin. Ei. Okei. Mitä siinä jatketaan matkaa? Hei hei! Ei ne edes liikuta rattia. Ei. Tää on hyvä, että on poliiseja. Poliiseja. Ainakin tarvitaan täällä. Niin. Ne ajavat jotain Batman-autoa, koska yes. Se ajaa kuin itsestään. Tämä taso oli tässä. Mä... Sinä sä. Mä sain. I get cleared, Jen! Unbelievable! Congratulations! I don't even try to get it, and I get that! Ama sama! Okay, guys, so you want to... Oh, let's see, I get the clear game! Now and I Chris made... is dancing! Now I made history! I don't even try to get that, Jen! Okay, see you in the next episode! See you. Bye-bye! Bye-bye!